Joo! 30. päivä, marraskuun viimeinen päivä. Ja samalla tämän kuukauden mittaisen vlogiputken viimeinen vlogautus. Mä en tiedä, johtuuko se näistä vlogeista vai mistä, mutta tää kuukausi on mennyt äärettömän nopeasti. Siis pitkään aikaan ei ole mikään kuukausi mennyt niinku näin nopeasti. Tai sit sitä ei vaan tiedosta, että se on niinku näitten vlogien muodossa tullut ilmi, kun on vähän kuitenkin elänyt silleen, joka päivä tekee jotain videota ja sitten kun ei tee näitä, niin välillä ei tule edes hahmotettu, että monesko päivä nyt on kuukaudesta, että saattaa miettiä, hetkinen, onko nyt 15 vai onko nyt 22. Vaan nyt on ollut täysin perillä kyllä, että mikä päivä on meneillään. Se voi olla näistä vlogeistakin, mutta ainakin tosi nopeasti on mennyt aika. Tukka karkaa. Joo. Eniten tää oli kyllä niinku meikäläiselle kokemuksena tärkeä, koska tää todisti mulle itselleni sen, että jos mä ihan oikeesti panostan, niin mä pystyn siihen. Aika monelta tuli viestiä, että joo, katsotaan nyt, että sä oot toiseen viikkoon mennessä ja lopettanut ton touhun. Ja se on aika perus meikäläistä. Lupaan kaikkea, mitä sitten en pysty lunastamaan. Ja se on itse asiassa, se on huono homma, ikinä pitäisi lupailla mitään. Mulla on huono tapa, että aina kun mulla tuntuu hemmetin hyvältä joku juttu, mä tykkään tehdä sitä, niin sitten mä menen äkkiä lupaamaan jotain, mutta sit saattaa jopa seuraavana päivänä tunnetilat kääntyy niin sanotusti päälailleen, että sitten ei taas niinku oikein huvitakaan, ja on vähän se, että voi vittu, piti niin kuin menin lupailemaankin ja se homma vähän jää. Niin on vähänkin päässyt käymään noiden retkujen kanssa, että aina kun on saanut kipinän tehnyt jotain, sitä on mennyt aina lupaamaan, että joo, että kohta se tulee ja sitten se ei tulekaan. Joten nyt kun mä oon todistanut itselleni, että jos mä vaan ihan oikeesti otan sarvista kiinni, mä pystyn tekemään mitä vaan. Joten, mutta siis menisin taas luvata jotain. Mä oon myös oppinut sen, että nyt mä en kyllä tuu enää lupailemankaan yhtään mitään, mutta semmoista. Jotenkin jännä ajatella, että on tullut tehtyä video kuukauden ajan per päivä. On täytyy myöntää, että on ollut kyllä semmoisiakin päivä, että on niinku ollut, että ei vittu, että joutuu tekemään jonkun videon. Tulee herättyä, nyt tossakin kun oli tähän alkuun, niin 3 viikkoa putkee iltavuoroon. Just sille, että herää 11 ja sille, että ei vittu, kohta joutuu lähteä töihin. Ja niin joutuu jonkun videonkin vielä tekemään. Se huomaa, muutamat videot on ollut vähän sellaisia, missä huomaa, että ei ehkä ihan lähde. Se yksi video, missä olin, se on väsynyttä läppää, mä nyt muistan mikä se numero on, mutta siinä näkee miehestä, että se on väkisin väännetty. Mutta on sitä ollut loistaviakin. Joskus on ollut helvetin hyvä fiilis, tehnyt videon ja sitten se on ollut ihan jees. Ja joskus taas on ollut silleen vähän, että no jaa, oli vähän tommonen, mitään sanomaton. Sitten se on saanut helvetin hyvää palautetta. Ja näitä on ollut tosi hieno tehdä just teikäläisten takia. Teidän kommentteja on ollut siisti lukea, on ollut hieno nähdä suoraan, mitä mieltä te olette ollut. Arvostan sitä täysin. Mutta jatkakseni tuohon äskeisen, nyt mä leikin tällä. Mulla on koko ajan tässä jotain, millä mä leikin. Heitetään ne pois. Niin se alkoholikeskustelu. Mä olin kuvannut sen ja mä olin... joku kumma yritti tuolta sisältäni kaivautua kurkun kautta ulos, mutta nielasin sen takaisin. Niin, mä olin kuvannut sen ja sitten mä aloin niitä kahta pätkää, koska se tosiaan... Kameran muisto oli täyteen ja mun piti vähän poistella ja kuvata video loppuun, niin mä yhdistelin ja lisäilin tekstejä ja mä katsoin sen siinä läpi siinä editointipöydällä ja mä olin sille, että en tiedä viittiinkö julkaista, että jospa vaikka kuvaisi jonkun uuden, mut sit mä ajattelin, että no laitetaan tää nyt tonne nettiin, että ehkä se riittää tälle päivälle. Ja se riitti. Mä itse nyt tällä hetkellä niin mä oon oikeastaan ylpeä siitä, se on yksi parhaimmista vlogeista, minkä mä oon tehnyt, että siinä tuli painava asiaa ja se vastaanotto teiltä oli loistava. Teiltä tuli hyvää kommenttia videoon liittyen.
Joten hienoa, kiitoksia rakkaat ihmiset. Ilman teitä ei olisi minua. Tai ilman vanhempia ei olisi minua, mutta ilman teitä ei olisi tätä. Mut joo, jokainen video on tehty sinä päivänä, kun se on tullut, että mä en tehnyt varastoon mitään, paitsi numero 2:n slow-mo. Sen mä olin tehnyt jo monta päivää ennen. Mä testailin, mä löysin mun kamerasta tommosen slow motion jutun, millä pystyy kuvaamaan 3 sekuntia videoa ja sitten se slow motionilla muuttuu 10 sekunniksi. Ja mä olin semmosen tehnyt, ja se oli vielä sitä aikaa, kun mä ajattelin, että tää kuukausi tulee olla semmonen, että mä en joka päivä vloggaisi, että tulisi niin, niin randomia kuin vaan voi olla, että saattaisi jonain päivänä olla jotain semmoista. Just niin kuin mä sanoin siinä mainosvideolla Himmeän kanavalla, että saattaa olla seinään kuvaamista. Pahoittelen, että sitä ei tullut. Joku eilen kirjoittelikin tuonne kanavakommenttiin muistaakseni, että odottelen vielä sitä seinän kuvaamisvideota, mutta sitä nyt ei tullut tällä kertaa. Ja käyttäjän nimeltä Särmä, pysyhän tutkalla nimittäin. Mä tuun vastaamaan siihen, vaikka tää mun kuukautinen putki päättyi, niin mä tuun vastaamaan siihen sun haasteeseen, mä tuun tekemään sen, mutta kuten mä sanoin sillä aikaisemmin, että mä haluan tehdä sen kunnolla, niin mulla on nyt ollut tosi vähän aikaa, mutta mä lupaan, että mä teen sen. Noniin, siinä taas tuli lupaus, mutta tämän lupauksen mä pidän, tää tulee, se oli hieno haaste Särmältä, ja tuun siihen vastaamaan. Nyt mä unohdin täysin, mistä mä puhun aikaisemmin. Nyt mä leikin taas tällä. Vittu! Niin. Eli heti tokana mä iskin sen slow motionin. Mut muuten kaikki videot on kuvattu sinä päivänä, kun ne on julkistettu. Mä en oo mitään kuvannut varastoon, mikä olisi ehkä ollut jossain määrin fiksua, kun joina päivinä on niinku tämmösiä päiviä niinku nyt, että multa tulee tätä puhetta ilman oikeastaan mitään. Ja sitten oli niitä päiviä, että piti niinku sorkkaraudalla kaivaa sitä juttua miehestä irti. Niin tämmöisenä päivänä olisi hyvin voinut tehdä niinku teettekö useamman vlogin vähän niinku varastoa, ja sitten kun on niitä takkiaukipäiviä, niin olisi iskenyt jonkun niistä vaan tubeen, mutta mun mielestä se olisi ollut jotenkin, en mä tiedä, jotenkin huijaamista ehkä jollain tietyllä tavalla, että vaikkei nää oikeastaan ikinä nämä mun aiheet niinku, ne ei koskettanut mitään tuoretta vaan ajankohtaista asiaa, että mä olisin periaatteessa voinut tehdä sen, mutta jotenkin oli hienompaa, että mä tein sen just sinä päivänä, milloin mä sen laitoin nettiin. Ja tästä syystä just se Q&A number 2 myöhästy, koska mitä se tiedostokoko oli? Se oli giga ja 200 megaa. Ja mun megasella upilla, niin siihen meni se reipas 3 tuntia, niin no, näitä sattuu, mutta tosiaan muuten pystyttiin tähän. Sitten oli se internet-vaikeuspäivä, silloin mä teinkin sen 8,5 vielä siihen kylkeen. Mut joo, mä nyt taas unohan jotain, ja sitten kun mä editointipöydällä tätä pyörittelen, niin sitten mä huomaan, että ai niin, mun piti siitä sanoa, onkohan mä nyt sanonut kaiken. Mitä mun piti tänään sanoa? Nyt en muista. Mut joo! Jos mä muistan, niin mä voin vaikka huomenna sitten vlogata siitä. Mut anyways! Älkää jättäkö mua tän kanavan suhteen. Älkää lähtikö menee. Vlogailu jatkuu. Ja mä oon ihan varma siitä, että tämmösiä kuukauden settejä tulee olemaan jatkossa. Mä oon ihan varma siitä. Tai sitten ne saattaa olla semmoisia, että tulee vaikka viikkoputkeen. Mut näitä tulee kuitenkin, koska mun mielestä aika moni on kirjoittanut kommentteja, että näihin jää koukku, että näitä oikein oottaa, että koska seuraava tulee. Niin, siinä mielessä niitä on mukava sitten julkistella. Tai tehdä tommosia vähän niinku putkisettejä. Mutta tosiaan, vloggailu jatkuu, se on ihan varmaa, mutta toivottavasti taso, mikä liiessä nyt ikinä on ollutkaan, niin pysyy samana. Että toivottavasti nämä maistuu myös jatkossakin. Joo, nyt ei ole mikään hautajaisolo. Voi olla, että huomenna on vähän semmoinen tyhjä olo tietyllä tapaa, että ei tarvitse tehdä, tai ei ole sitä yhtä juttua, mitä tässä on nyt hoitanut jo kuukauden ajan, mutta
sellaista. Mutta ei siinä midistä. Meikä aloittelee kattelee vähän wrestlingia taas vaihteeksi. Vietän tämmöisen lepposan keskiviikkopäivän ja toivottavasti tekin viette lepposan keskiviikkopäivän ja huomenna joulukuu ja sen jälkeen on 24 päivää jouluaattoon ja sitten joulupukki jakaa teille ihania lahjoja. Pertsa siinä ja siellä taidat saada muuten 3DS:n, jos en väärin nähnyt, ja vähän tuota pukin listaa tuossa kattelin, niin onko se Simo siellä? Siellähän se Simo vilku, eikö se näyttää keskisormen? Joo, Simolta taisi just jäädä toi uusi Ratchet & Clank saamatta, kirjoittaisi pukille viesti. Joo, mun piti tää video itse asiassa kuvata pihalla, mutta 2 tuntia ennen kuin mä lopettelin duunia, alkoi sataa vettä, ja nyt se sataa vettä, niin mä en vittynyt lähteä pihalle. Mut joo, tämän päivän vlogi, kuukauden mittainen setti päättyy tähän, ja nähdään taas tällä kanavalla, nähdään muillakin kanavilla. Tämmönen South Park-tyylinen lopetus, missä Barbradya näyttää peukalla. Mut joo, nähdään taas myöhemmin. Moro. Ja kiitos. Ihania ihmisiä. Suutelisin teitä jokaista, ellette olisi lapsia. Hei hei!